Thank you.
Seinässä. Se teki monen näköistä tämmöistä niin sanottua diplomaattista temppua, että et nyt kuitenkaan sitten tuli tänne, että siellä tuli diplomaatti, mutta ei mitään ollut tuota niin no hard feelings, kun mä menin lähelle. Se oli ykkönen ja pieni ilman jäljellä ja puolustushalu. No, se oli sen verran siinä edessä. Ja pikkusen proffaisen käytin siinä, että me saatiin kysyä. Mutta tuota, ei se niin kannata sitä tuota naisarmeijaa tai se ole kiinnostunut, se hoitaa diplomaattisen työn, mutta ei mitään näitä virkaisia. Ja se on tuota niin 61 taisteluhalu, eli se moottori, mikä tätä kuljettaa, niin sen ei tarvii ilmeisesti katsoa sitä moottoria. Eli me saatiin siitä pieni, ei se niin hirveästi halunnut tuota niin nauttinut tästä tilanteesta, ei mistään siitä. Vähän se leikki, mutta se oli enemmän leikkisuutta kuin muuta. Hieman rauhaton se keräs pitkin matkaa, että alkoi olla jo semmoista, mitä täällä tapahtuu. Seuraavat sitten plus ykkönen. Kohtuullisen vilkas. Se on, sanotaan, että jos oikein vilkas koira, niin reagoi ja sitten tekee heti, niin tämä reagoi, mietti ja teki. Eli siihen jää sellainen pieni aika tuota, niin sille kohtuudelle siinä toiminnassa. Eli se on tämmöinen tapa, millä ympäröidään maailmaa, tuota, niin havainnoidaan. Sitten kovuus, hieman pehmeä, kyllä silloin mukana nuo kertoo kavereiden kiinnolla, että mitä sä oot oikein täällä hommannut. Elikkä mukaan tulee, mutta se ei jää niin paljon vaivaamaan, että se estää sen toimintaa. Plus ykkönen, hyvän tahtoinen luoksukaistava avoin, niin kuin tässä kuuluu olla, kun ihmisten parissa kumminkin ollaan. Plus 3, laukaisu varma. 135 plus pistettä, ja sitten me vähennettiin siitä moottorin sammumisesta niin vähän sen, eli 10, 125, se on sellainen oikeinpäin. Ja näin nuorella naisella, niin tämä ehtii vielä tulla sitä emännyyttä vähän myöhemmin. Se on tulla sitä vaikka uudestaan. Se on sellainen, että se tietää tulla sitä. Niin, se riittää. Se on oikeastaan aika hienoa.